Shalom ystävät. Kiitoksia kun kutsutte tänne. Tämä on minun ensimmäinen visiittini tässä nimenomaisessa paikassa. Ja en varmaankaan ole kovin monille teille täysin tuntematon ainakaan kasvoiltani, koska tuo teille ja sähköinen mediapuoli pitää nykyään näitä asioita tiivisti esillä. Oli muuten mahtavaa kuunnella mieskööriä. En muista, kun yhden ainoa paikan aikaisemmin Ylivieskan helluntai-seurakunnassa oli pelkkä mieskööri, se oli tosina miehiä, sellaisia pohjallisia körileitä, kun ne oikein pamauttivat. Se oli kyllä todella upeaa kuultavaa, samanlaista kuin tämä teidänkin. Teidänkin esityksen aivan hienoa. Varmaan osa teistä ainakin tietää, että olen kaiken tällaisen muun ohella myös kirjailija. Olen kirjoittanut 20 teosta Lähi-idästä ja Israelista. Eläkkeellä oleva pastori. Se, näitä asioita ei tuolla teologisessa opistossa kyllä kovin paljon opeteta, mistä teille tänäänkin puhun. Ja siellä mun tällainen visioni on näissä Israelia asioissa etsiä profetioiden, raamatun, sanoman tällaista niveltyvyyttä tämän päivän tapahtumiin. Ja mä voin sanoa teille, että vuodesta 1975 lähtien tutkinut eskatologiaa, siis myös oppia loppuneesta. Ja viimeisten ehkä 5-10 vuoden aikana näiden tapahtumien kehittyminen kohti tiettyjä täyttymyksiä on ollut huikaisevan nopeaa. Jopa aivan hämmästyttävässä määrin ovat alkaneet tapahtumat liikkua kohti niitä, jotka Jumala on meille sanassaan tuhansia vuosia sitten ilmoittanut. Voimme siis täysin sydämin ajatella ja uskoa, että Raamattu on 100-prosenttisen luotettava ilmoituksen lähde. Siellä on noin 750 Jumalan ilmoitusta, siis mitä me kutsumme profetioiksi, ilmoitusta tulevista tapahtumista. Jos erään laskelman mukaan niistä on jo toteutunut noin 600, joten me olemme vielä useiden toteutumattomien profetioiden äärellä. Ja liikumme todellakin kohti tuota noita huikaisevia näkymiä, jolloin meidän vapahtajamme palaa takaisin. Ja vasta hän itse asiassa tulee sitten saamaan aikanaan rauhan Lähi-itään. Sitä, jota sinne nyt ajetaan kuin käärmettä pyssyn. Muutamia mainintoja tässä mun kirjallisesta tuotannostani. Hieman, tai oikeastaan vuosi sitten ilmestyi teos Miksi tästä ei puhuta. Tämä syntyi tilanteessa joulun alla 2012. Palestinalaisten presidentti, no hän on vete-presidentti tai entinen presidentti, käyttää kyllä titteliä, meni YK:hon ja siellä esitti hakemuksen Palestiinan valtion, jollaista ei ollut vielä olemassakaan. Sen tarkkailijajäsenen hakemusta yleiskokoukselle, turvallisuusneuvostolle se ei mennyt. Siellä se olisi palautettu takaisin jo. No sehän menee läpi. YK:ssa menee läpi kaikki, mitä palestinalaiset ehdottavat. Itse asiassa tämä olosuhde on tällaisenaan ollut jo viimeiset 40 vuotta. Kun selailin taaksepäin noita tapahtumia, huomasin, että vuonna 1974 silloin Israelin ulkoministeri Abba Eban lausui hyvin tällaisen kyynisen ja jopa puolittain ironisenkin lauselman YK:sta ja sen koostumuksesta jotakin tähän tapaan. Jos Algeria esittäisi YK:n yleiskokoukselle esityksen, että maapallo on pannukakku ja Israel on sen litistänyt. Se menisi läpi äänin 164 puolesta ja 13 vastaan ja pari kolme jättäisi äänestänyt. Siis tämä oli jo vuosikymmeniä sitten asetelma samanlainen kuin se on tänäänkin. Siis maailma kääntyy väistämättä Jumalan kansaa vastaan. Ongelma on se, että Jumala on itse sitoutunut tuohon kansansa. Siinä asetutaan samalla myös vastustamaan häntä. Katsotaan sitä hieman myöhemmin. Tämä teos syntyi 6 viikossa. Kokosin kaiken aineiston, mitä minulla tuonne oli käytettävissä.
alkaen tuosta ensimmäisen maailmansodan dokumenteista, kansainliiton dokumenteista, sopimuksista, sitoumuksista, päätöslauselmista, jotka sitten me siirtyivät YK:n peruskirjaan sellaisinaan, mitä sen jälkeen tapahtui, Israelin itsenäistyminen, sotia, tuli päätöslauselmia turvallisuusneuvostosta ja niin edelleen, dokumentteja valtavat määrät. Tämä ei suinkaan mikään huisevaa luettavaa, vaan todella mielenkiintoista luettavaa ja faktaa, täyttä faktaa kaikista niistä asioista, mitkä todellakin oikeuttavat Israelin sekä raamatullisesti, mutta myös kansainvälislainsäädännöllisesti asumaan tuossa maassa. Teosta on jo toinen painos tästä kirjasta, 18 euroa täyttä dynamiittia. Kannattaa hakea tuolta kirjapöydästä, saatte vielä sitten kaupanpäälliseksi nimikirjoituksen. Eikä siinä vielä kaikki, tämä kirja käännettiin jo englanniksi, se ilmestyi nimellä Myytit ja faktat. Ja kerron teille, että tämä teos jaetaan ensi syksynä kokoontuvalle Euroopan unionin uudelle parlamentille, jokaiselle jäsenelle ilmaiseksi. Olen koonnut siihen taustaryhmää, sponsorijoukkoa, jotka mahdollistaisivat sen, jos ja sitä on jo aika paljon tullutkin. Me olemme itse sitoutuneet, että minä ja siis meidän kustannusliikkeemme 100% tähän jakeluun, ja siellä on sitten organisaatioita, jotka hoitavat asian eteenpäin siellä parlamentissa. He lukevat tai eivät, mutta on vähin, mitä voimme tehdä, sillä Israelissa katsotaan asioita tänään näkökulmalta. Meidän pahin vihollisemme ei ole enää islam, eikä islamilaiset valtiot, ei muslimivaltiot, ei meitä ympäröivät valtiot, vaan Euroopan unioni on tällä hetkellä Israelin kansan, Israelin valtion suuri vihollinen. He ymmärtävät asian juuri näin. Sitä ei suinkaan helpota ollenkaan se, että ulkoasian hoitaja Lady Catherine Ashton viime heinäkuussa julkaisi jo ennen näitä niin sanottuja rauhanneuvotteluja oman pamflettinsa jokaiselle Euroopan unionin jäsenmaan ulkoministerille, jossa ennakoidaan boikottia, valmistellaan boikotointia israelilaisia tuotteita vastaan ja myöskin niitä yrityksiä, eurooppalaisia yrityksiä, jotka tekevät yhteistyötä israelaisten firmojen kanssa. Väistämättä samantyyppinen asetelma, joskaan ei tietenkään yhtäläisyysmerkkiä voi olla välillä kuin natsiaita. Älkää ostako juutalaisilta. Nyt vain väitetään, että he miettivät ikuista historiallista Palestiinan valtiota. Mä en ole vielä tunnetun historian aikana sellaista löytänyt, mutta kai sellainen jostain sitä löytyy, kun tarpeeksi penkoo. 1,5 vuotta sitten ilmestyi teos Näkymätön maailma. Tästä tehtiin myös 6-osainen TV-sarja TV7. Tämä kertoo enkeleistä. Eikä oikeastaan ole missään tapauksessa mikään sellainen puiseva luettelo kaikista, mitä Raamattu kertoo enkeleistä, vaan paljosta muustakin. Sillä tämä enkelimaailma on tällä hetkellä uskomattomassa käymistilassa. Me ollaan täällä Suomessa pikkusen jälkijunassa näissä asioissa, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa, katolisessa maailmassa, joka tunnen hyvin, oltiin 8 vuotta Espanjassa turistityössä, se on mulle hyvin tuttua. Tiedän, miten on olemassa myös pimeyden enkelit ja valkeuden enkelit. Ja miten ne taistelevat keskenään taistelua, jossa tarkoituksena on mitätöidä Raamatun sanomaa, korvata se jollakin toisella. Sellaisella, joka miellyttää monta ihmistä paljon paremmin. Tämä teos on ainutlaatuinen Suomessa tässä laajuudessa. Tahlaisen läpi kymmenittäin teoksia, mutta en mistään löytänyt vastaavaa. Ja viime marraskuussa ilmestyi Kuin kotkan siirin. Kirja kertoo Israelin kansan ihmeellisestä vaelluksesta. Miten Jumala on johdattanut tuota kansaa Eksoduksesta lähtien, itse asiassa jo Abrahamista lähtien, jos meidän on oikein tarkkaan, mutta kansakuntana vasta tuosta Eksoduksesta lähtien oman maahansa läpi sellaisten tapahtumien, joita me kutsumme ihmeiksi, jotka ovat täydellä syyllä sitä, miten Punainen meri ylitettiin,
mitä kaikkea on tapahtunut heidän itsenäistymisensä mennessä. Sellaisia tapahtumia, jotka harvemmin nousevat esille, missä on Liiton arkki. Myös meidän vapahteemme syntymän Raamattu ilmoittaa muuten yllättävänkin tarkasti, vaikka tämä harvemmin sieltä koetetaan etsiä. Ja myöskin tähän, aivan tähän nykyaikaan, kun tullaan, niin näitä tapahtumia on aivan uskomattomia. Itse asiassa tämän kirjan nimeksi olisi voinut myöskin laittaa sellaisen kuin hän, joka Israelia vartioitsee, ei torku eikä nuku. Siellä hän on todellakin puuttunut niiden kansakuntien tahojen toimintaan, jotka ovat tavalla tai toisella muodossa tai toisessa aina jatkuvasti olleet ja hänen kansansa vastassa, muun muassa Yhdysvallat, vaikka me pidämme Yhdysvaltoja ja Israelin tavattoman hyvänä liittolaisena, niin vuodesta 1991 lähtien ja tällainen katkeamaton ketju osoittaa sen, että he pyrkivät järjestelmällisesti toteuttamaan profeetta Joelin, Jumalan profeetta Joelin kautta antaman ilmoituksen tuon maan jakamisesta. Ja tässä nyt kaikkein aktiivisin on tällä hetkellä luonnollisesti Yhdysvaltain presidentti Obama. Kannattaa hankkia hyvää luettavaa. Mä uskallan sanoa, että se on hyvää luettavaa, sillä muutama vuosi sitten TV7 katselijat äänestivät minut parhaaksi kristilliseksi suomalaiseksi kirjailijaksi kautta aikojen. Mä en itse sitä titteliä ole millään tavoin kuvittele ansainneeni, mutta kyllä kansakunta. Toivon ainakin, että kansa tietäisi. Lähi-itä on jälleen mielenkiintoisten myllerrysten kohdassa. Kuten kaikki tiedämme, viime vuoden heinäkuussa alkoivat nuo kuuluisat neuvottelut rauhasta. Niillä annettiin tavattoman optimistinen, että tekisi mieleen sanoa utopistinen tavoite. 9 kuukauden kuluessa on löydyttävä ratkaisu kiistaan, joka on itse asiassa alkanut jo Abrahamin 2 pojan, Ismailin ja Iisakin veli. Siis jo 4 vuosituhatta vanhaan kiistaan Obama on ilmoittanut, että se ratkaistaan 9 kuukaudessa. Jos te ette kykene keskinäiseen ratkaisuun, hän ratkaisee teidän puolestanne kaikki asiat. Obamalla on tavattoman voimakas ego. Hän luottaa kyllä itsensä suurestikin. En tiedä, onko se kaikesta ansainnut, mutta tietysti kun Nobelin rauhanpalkinnon on saanut, totta kai hänelle täytyisi olla eväitäkin vastata huutoonsa. Olosuhteet vain sen jälkeen eivät osoita, että olisi tulossa jonkinasteinen rauha. On puolen tusina erilaisia asioita, joista ollaan täydellisesti eri mieltä, jotka ovat niin voimakkaasti sementoidut omien näkemysten taakse, että niiden pohjalta on mahdotonta löytää molempia osapuolia tyydyttävä ratkaisu. Jos ei sitten tehdä todella aivan ratkaisevia radikaaleja muutoksia. Palestinaiset haluavat oman valtionsa. Se on tietysti ymmärrettävää, mutta kovin käytännöllistä se ei ole. Sillä tuo valtio joutuisi toimimaan Israelin tavallaan sisäpuolella, se olisi kaikessa riippuvainen Israelista. Niin energia, vesi, sähkö tietysti, kaikki maantieteelliset yhteydet, kaikessa tässä se olisi täysin riippuvainen Israelista. Mä olen itse ihmetellyt, että mikä ihmeen pakko mielle heillä on saada se oma valtio. Tosin tiedän heidän tavoitteensa myöskin. Tänään viimeksi aamulla loiskelin Palestinan kansallissopimusta, joka on edelleenkin voimassa oleva asiakirja, ja jossa on hyvin selkeästi määritelty palestiinalaisten tavoitteita. Ja ne ovat todellakin heidän omiin dokumentteihinsa sidotut sionistien hävittäminen koko Lähi-idästä. Se on heidän päämääränsä. Ja näitä asioita he eivät mitenkään salaa, he eivät kätky kynttilänsä lakanalle. He pitävät niitä avoimesti esillä,
etenkin omiensa keskuudessa, mutta myös länsimailla. Jokaisella, joka vain haluaa, on mahdollisuus tutustua Palestinan kansallissopimukseen. Löytyy netistä kaikilla eri kieliversioilla. Se ei ole mikään salainen asiakirja. Ja silti tällaisten tavoitteiden alle asennoitunut ryhmittymä saa kaiken maailman kannatuksen puolelleen. Euroopan unioni on jo ennen neuvottelujen alkua ilmaissut täyden tukensa, mitä ikinä palestinalaiset vain haluavatkin, että me tuemme teitä. Sama unioni vuonna 1995, siis 19 vuotta sitten, allekirjoitti todistajan ominaisuudessa Oslo kakkosen rauhansopimuksen palestinalaisten ja Israelin välillä, jossa todettiin tietyt tavoitteet, jotka ovat edelleenkin voimassa näiden kahden osapuolen välillä. Ja se oli määritelty hyvin selvästi. Nyt unioni on ottanut asenteen, jossa unohdetaan kaikki, mitä on aikaisemmin sovittu. Nyt keskitytään juuri tähän tilanteeseen tänä päivänä. Vaaditaan kuitenkin Israelia noudattamaan kaikkia sopimuksia, ja toisaalta palestinalaiset ei tarvitse noudattaa kaikkia sopimuksia, koska poliittiset asetelmat ovat muuttuneet niin kovasti heidän mielestään. Kuulun aika monen erilaiseen yhdistykseen, jotka sekä tutkivat näitä asioita, että myöskin ovat jo järjestöinä vanhoja. Ja muistelen erästä Suomen hallituksen ministeriä, nyt en viitsi mainita hänen nimeä. Kun tuli esille asia, jossa Suomen hallitus tukee palestinalaisten koulukirjoja, joissa on selkeästi vääristelty, dokumentoitu historia. Se on vääristelty aivan tarkoitushakuisesti vastaamaan heidän omia toiveitaan ja mielikuviaan. Ja tällaista kirjallisuutta tukee myös tällä hetkellä Euroopan unioni, mutta tuolloin Suomi. Me otimme yhteyttä silloisen ministeriön, joka vastasi näistä asioista. Ja hänen vastauksensa oli hämmentävä. Meidän täytyy ymmärtää palestinalaisten uusia tavoitteita. Ja tavallaan siinä rivien välistä oli luettavissa, että heillä on oikeus kirjoittaa historiaa uusiksi sellaiseksi, kun se heidän tavoitteidensa mukaan sopii. Oli todellakin hämmästyttävää luettavaa. Ei historia siitä miksikään muutu. Eivät tapahtumat muutu miksikään. Sopimukset eivät muutu, ne ovat edelleen olemassa. Jos sovitaan jostain asiasta, se täytyy pitää. Tällainen perusperiaate on meillä suomalaisilla ainakin ollut. Israel joutuu pitämään kaikesta kiinni. Toivon sanoin, niin palestinalaisilta ei vastaavia vaadita. Heidän vaatimuslistansa, ja nyt itse asiassa käydä tuossa nopeasti läpi toi muutaman dian kooste. En tiedä kuinka hyvin ne mahtaa näkyä nyt, kun toi... No, sen verran näkyy kuitenkin. Ennen kuin mennään tähän palestinaisesta israelilliseen asiaan, niin on todettava tiettyjä asioita tuolta Lähi-idästä muualtakin. Lähi-itä ei ole pelkästään Israel. Siihen liittyy puolen tusinaa hyvin aktiivisia valtioita ja sitten niiden ympärillä vielä parikymmentä muutakin, jotka vaikuttavat tavalla tai toisella kaikkeen, mitä tapahtuu Lähi-idässä. Syyria nyt on kaikkein pahin tilanteellisesti tällä hetkellä koko Lähi-idässä. Sieltä on yli 5 miljoonaa ihmistä joutunut lähtemään pakosalle tuon sisällissodan vuoksi. Noin 150 000 on jo surmattu joko hallituksen tai sitä vastustavien kapinallisten toimesta. Syyrialla on valtava arsenaali kemiallisia aseita, joista valtaosa on tuhottu ja määritetty tuhottavaksi, jotka ovat siis virallisesti rekisteröityjä ja luetteloituja. Sen lisäksi heillä on vastaavia aseita, joita ei ole kaikissa luetteloissa ja kirjoissa. Ja meidän ystävällinen itäinen naapurimme on heille näitä toimittanut. Ainakin toimittanut lisenssit, joilla näitä kyetään valmistamaan heille. Israel iski tällaisen eräisen saattueeseen jälleen viikko sitten täällä näillä seuduilla, joissa kuljetettiin tai yritettiin kuljettaa Libanonin Hezbollahin puolelle näitä ohjuksia, joiden
kärjessä saattaa olla jopa kemialliset ja biologisia ja sanotaan, että näitä samanlaisia iskuja on jo useita ja heidän tavoitteensa on yksinkertaisesti estää niitä tulemasta tälle puolelle, jossa Iran on valmistuttanut itselleen puolen tusinaa tällaisia pohjustukikohtia siltä varalta, että Israel aikanaan voisi iskeä Iranin ilmateitse ja tuota heidän ydinvalmiuttaan, eli ydinlaitostensa tuottavuutta. No, tuo sattui siitä, että se tuottiin, ja nyt tietysti Hizbollah on ilmoittanut, että he aikovat sitten kostaa, että olette sitten siellä sionistisella puolella varautuneita siihen, että täältä tulee Allahin nyrkkiä iskee teitä niskaan. No, tosiasia on se, että Israel on kyllä kykenevä puolustautumaan tavattoman tehokkaasti kaikkia sitä uhkaavaa ulkopuolista uhkaa vastaan, mutta se ei ole suinkaan milloinkaan itse tarkoitus. Eivät he halua hyökätä Iraniin vain siksi, että siellä valmistetaan ydinaseita, vaan siksi, että Iran on ilmoittanut noita aseita tulevan käytettäväksi Israelia vastaan. Viimeksi tammikuussa, vajaa 2 kuukautta sitten, heidän parlamentinsa ydinaseista vastaava ministeri, ei se ministeri ollut, vaan apulaisministeri, ilmoitti, että me emme välttämättä tarvitsisi, siis Iran, emme tarvitsisi välttämättä ydinasetta, mutta me tarvitsemme sen siksi, että me kykenemme laittamaan Israelin sille kuuluvalle paikalle maailmankartalle. Toisen on poistamaan sen siltä, mikä on heidän tavoitteensa ollut. Nämä asiat ovat Lähi-idässä hieman toisella tavoin kuin me täältä Lintukoto-Suomesta niitä tarkastelemme. Tuolla ovat äärettömän voimakkaat asenteet aina pinnalla. Ja kun tiedetään Israelin valtion pieni koko, täältä kun ammutaan ohjuksia, ne lentävät muutamassa 10 sekunnissa Israelin kaikkein tiheimpiin asuinalueisiin. Se ei ole suinkaan asia, mikä ei heitä huolettaisi. Siksi Israel on erittäin hyvin varustautunut tälle pohjoisen alueelle sekä Syyriaa vastaan Golanilla että pohjoisen Libanonia vastaan, Libanonin vastaiselle rajalle. Mutta kun Hizbollahilla on tällä hetkellä käytettävissään ja Iranilla yhdessä noilla alueilla 120 000 ohjusta, niin me ymmärrämme, että on täysin mahdotonta millään nykyaikaisella torjuntakalustolla yrittää torjua sellaista määrää. Heillä on 3-kertainen torjuntaohjusvalmius ja sisällö. Ne riittävät ehkä tuollaiseen 5-6 000 torjuttavan ohjukseen, joka olisi oikeastaan vasta ensimmäinen kunnon isku tuolta puolelta. Muutamassa päivässä Israelin torjuntaohjuskalusto on tuolta. Mitäs sen jälkeen? Heille jää kuin ainoa vaihtoehto iskeä lentokoneilla ja ohjuksilla ja tuhota kaikki nämä pesäkkeet, joista ohjuksia voidaan olla pankkoon, joka merkitsee puolestaan avantasota. Vaihtoehto on, toinen vaihtoehto on, he joutuvat ottamaan kaikki nämä ohjukset niskaansa, joka ei ole edes vaihtoehto Israelille. Asiat ovat joskus hieman toisenlaisia, kun täältä niitä tuolta esimerkiksi tuomioiden pulpetista katsotaan. Täällä jatkuu taistelut edelleenkin. Se on etnistä taistelua. Turkki on joutunut ottamaan vastaan miljoonittain noita pakolaisia. Turkki ja Syyria ovat jo sotatilassa keskenään. Assadin hallinto on suurin piirtein siirtynyt näille alueille pakolaisia, anteeksi näitä, kapinallisia tukevat sekä Kuwait että Saudi-Arabia ja monet muut islamilaiset valtiot. Se ei ole itse asiassa pääkysymys, kumpi siellä voittaa. Siis nyt mä puhun asiasta niin kuin Israelissa ajatellaan. Syyria on ollut teknisesti Israelin kanssa sotatilassa aina vuodesta 1973 lähtien. Itse asiassa sitä aikaisemminkin on vuodesta 1967 lähtien. Libanon on sitä samaa, siis nämä kumpikin ovat vain solmineet aselevon. Nyt, mutta Assadin kanssa on tultu toimeen. Libanon ei ole ollut uhka Israelille vielä tätä ennen. Tästäkin voisi kertoa semmoisen pikkusen jopa huvittavankin näkemyksen.
Israelin armeija on tavattoman tehokas, mutta se on myös tuonut heille tällaisen, niin mä sanoisin, pikkusen ylivertaisen aseman ja asenteen. Me olemme voittamattomia, me kykenemme mihin vain. 10 vuotta sitten erässä tilaisuudessa silloista Israelin puolustusministeriltä, armeijan iskuntapäälliköltä, hän haluut siltä, kysyttiin sotilaallisia mahdollisuuksia näiden ympäröivien valtioiden suhteen. Hän vastasi, että Egyptin kanssa joudumme käymään todellisen sodan, mutta me voitamme. Jordania vastaan sodasta tulee hyvin lyhyt, se ei ole meillä mikään ongelma. Syyria vastaan se kestää hieman kauemmin, mutta me selviämme siitä kevyesti. Libanoniin riittää, kun lähetetään sinne armeijan soittokunta. Tämä oli heidän käsityksensä ja näkemyksensä Libanonista vielä 10 vuotta sitten. Enää ei ole. Siellä on nyt Hizbollah-järjestö saanut itselleen mittavan ohjuskaluston, jota se pystyy myöskin käyttänyt ja on käyttänytkin vuonna 2006. Asetelmat muuttuvat koko ajan. Syyrian Assadin hallinnon kanssa tiedetään, miten he toimivat, tiedetään, miten heidän kanssa pärjätään. Mutta jos kapinalliset voittavat, siellä on Al-Qaida, siellä on Palestiinan islamilainen jihad-ryhmittymä, siellä on palkkasotureita, joille maksetaan melkoisia summia siitä, että taistelevat sen puolella, joka palkan maksaa. Jos tämä kapinallisryhmittymä voittaa, kykenisi suistamaan Assadin hallinnon, seuraava kohde heillä onkin jo määriteltynä, se on Israel. He ovat ilmoittaneet, että Assadin jälkeen me suistamme sionistisen hallinnon pois. Ja tämä kokonaiskuva tuntuu ehkä vaikealta käsittää täältä päin. On sittenkin parempi vaihtoehto, että Assadin hallinto pysyy vallassa. He eivät uskalla lähteä ohjussotaan Israelia vastaan. Mutta jos sinne tulee fanaattiset sija-islamilaiset ja Al-Qaida, vahabiittilaiset sunnalaisryhmät, saavat haltuunsa Syyrian hallituksen asevarastot sekä biologiset köyhdytettyä urania, kaikki nämä joukkotuhoaseet, ja alkavat niitä ammuskella Israelin päin, niin sen jälkeen tuo Syyrian Damaskon tuhoutuminen on enemmän kuin lähellä. Nämä ovat todella vaikeita kysymyksiä ajatella. Nyt siellä on, niin kuin mä sanoin, siellä on 5 miljoonaa pakolaista, surmattu 150 000 ihmistä, ja se ei ole mikään vaihtoehto. Se on vain olemassa oleva tosiasia. Ja sen koko homman takana Venäjä ja Kiina, jotka ovat järjestelmällisesti estäneet Assadin hallitusta vastaan suunnatut poikottotoimenpiteet. No, tässä Syyrian Damaskon niin tuhoutuminen Raamatussa on aika väkevästi todistettu, että se tulee tuhoutumaan. Mitä siitä? No, minulla on tuossa semmoinen osio seuraavaksi, kun profetioiden toteutuessa, jos jaksat odottaa siihen saamme, niin pitäisi vastata kahteen. Kyllä tämä on todellakin yksi niistä Raamatun tällaisista kulminaatiopisteistä tuossa lähdössä, että on hyvin mielenkiintoisia. Nyt se ei ole ihan vielä ajankohtainen, eli tähän mennessä vielä toteutunut. Kuitenkin tämä asetelma on hyvin vaikea Israelin kannalta. He tietävät Assadin, hänen kanssaan jollain tavalla pärjätään, mutta jos sinne tulee todellakin fanaattinen ryhmä Al-Qaida ja nämä kumppanit, ja saavat haltuun sanoa aseet, ja he eivät välillä tuon taivaan listakaan omasta hengestään. Ei heitä kiinnosta se. Heidän kiinnostuksensa kohde on toimia Allahin hyväksi ja surmata sionista ja niin paljon kuin mahdollista. Näin asia ajatellaan israelista näkökulmasta. Ja he joutuvat elämään näiden asioiden kanssa. Täällä meidän eduskunnassa ajatellaan asioita aivan toisella tavalla. Täällä ne on pikemminkin pinnallisia ja irti siitä arkitodellisuudesta, jossa nuo ihmiset itse joutuvat tuolla elämään. No, tämä valaistus estää. Tässä on itse asiassa Syyrian ilmavoimien ohjuspatterit, mutta te voitte itse sijoittaa mielessäni kartan, mihin haluat.
Täällä on iranilaisten jo voimassa olevia tukikohtia, niitä on siellä puolen tusinaa, niitä on tuotu sinne meriteitse sekä Syyrian puolelta lentoteitse ja sitten salakuljetettu sinne Libanonin puolelle. Ja ne ovat todellakin suunnattu, siellä on keskimatkan ohjuksia, jotka uutavat mihin tahansa osaan Israelia. Ja ne ovat sitä varten, että Israel tekisi ennakoivan iskun Iranin ydinteollisuutta vastaan. He ovat ilmoittaneet, että saman tien kun sieltä isketään, niin lähtee ohjuspatterit liikkeelle tai ohjuspatterit laukaistaan Israelin kohtaan. Heidän esikuntapäällikkönsä, siis vallankumous Kaarti, joka vastaa heidän sotilaisesta toimistaan ulkopuolella, ja ilmoitti, että he tarvitsevat 9 minuuttia tuhotakseen juutalaisvaltion. No, se ei kylläkään tule onnistumaan, mutta se ei estä heitä yrittämästä, jos sellainen tilaisuus tulee. Aina täytyy muistaa tämä 2 mahdollisuutta. On ryhmä, joka ei välitä omasta hengestään eikä siitä massatuhosta, jonka he toimillaan aiheuttavat, kunhan heidän uskontoonsa sijoitettu ja suunnattu päämäärä vain jollain tavalla saataisiin toteutumaan. Tämä on näitä Syyrian ja Libanonin ohjuksia, niin kuin tuosta kuvasta näette, ne ulottuvat tänne pitkälti Gazaan saakka, ylitse Jerusalemin länsirannan eteläpuolelle. Ja niissä on todellakin noin 120 000 tällä hetkellä kasassa. Toinen uhkatekijä on sitten tuo Hamas tuolla Gazan kaistalla, joka on myöskin, se on kiinteässä yhteistyössä ollut muslimiveljeskunnan kanssa, mutta nyt muslimiveljeskunta on joutunut tuuliajolle, se on julistettu laittomaksi siis Egyptin puolelta. He ovat tavallaan menettäneet, siis Hamas Gazassa on menettänyt sen emopuolueensa tuen, joka on tavallaan pitänyt sitä pystyssä viime vuosikymmenen. Se ei ole kokonaan hampaaton. Heillä on tavattoman paljon ohjuksia. Tilanne meni hyvin monimutkaiseksi, kun muslimiveljeskunta, joka tuki näitä Syyrian kapinallisia, tavoitteena Syyrian hallituksen suistaminen, jota puolestaan Iran tuki. Iran tuki tätä Syyrian hallitusta, siis taisteli tavallaan muslimiveljeskuntaa vastaan. Nyt kun muslimiveljeskunta on poissa kuvioista, Iran on palannut uudestaan kuvioihin ja toimittanut Hamasille ohjuksia ja raketteja meriteitse ja täältä salakuljetusteitse näiden tunnelien alta. Siitäkin huolimatta, että uskonnollisesti on kysymys 2 täysin erilaisesta islamilaisesta ryhmittymistä. Sunnalaiset, joita on 80% muslimeista, pitävät sija-islamilaisia täysin harhaoppisina, jopa puolittain saastaisina. Ja vastavuoroisesti sija-islamilainen maailma ei pitää sunnalaisia yhtä lailla epäpuhtaina harhaoppisesti Koranin ja islamin tulkintaan nähden. Nämä ryhmittymät yhdistyvät, kun he löytävät yhteisen vihollisen nimeltä Israel. Se on tekijä, joka on yhdistänyt nämä 2 äärimmäisyys laittaa lähemmäksi toiseen. Aika erikoinen asetelma sellaisenaan. Iran on kuitenkin tuo tekijä, joka on edelleenkin, tai muodostaa edelleenkin Israelia kohtaan sen kaikkein pahimman uhkatekijän. He kykenevät hoitelemaan ongelman nimeltä Iran, jos tarvitaan, vaikka yksi. Mutta kun näitä liittolaisia on Hezbollah ja Hamas kumpikin, jos ne toteuttavat sitoumuksensa ja lähtevät ampumaan 100 000 ohjusta Israeliin, niin koko Lähi-Itä on liekeissä. Viime marraskuussa B-561, eli turvallisuusneuvoston veto-oikeutta käyttävät valtiot plus Saksa, neuvottelivat Iranin kanssa sopimuksen. Oikeastaan sopimus oli väärä sana, jonkinlainen yhteisymmärrys. Iranilaiselta näkökulmalta he eivät tehneet mitään sitoumusta vähentääkseen omaa ydinkapasiteettiaan tai valmiuttaan aikana valmistaa ydinase.
Länsimaat toivoivat, että näin tapahtuisi. Ja heidän tavoitteenaan oli selkeästi se, että estää Israel tekemästä iskua, ennakoivaa iskua Iranin ydinlaitoksia vastaan. Syy siihen oli verraten ilmeinen, nimittäin itse kun olen näitä kolumneja kirjoitellut jo kymmenisen vuotta, muistelen jo 2-3 vuotta sitten kirjoittaneeni erässä kolumnissa saanoita tiedustelutietoja tuolta Lähi-idän valtioista, että Saudi-Arabia ja Israel ovat lähentyneet toisiaan tiedusteluyhteistyön kautta. Siis me puhutaan äärivahabiittilaisesta, sunnalaisesta ryhmittymästä, jonne yksikään juutalainen ei saisi jalallaan astua. No, Henry Kissinger sai siitä tehdä poikkeuksen silläkin aikana, hän oli sillä ulkomaista. Ja he lähentyisivät juutalaisvaltioita, joita he pitävät uskonnollisena, vihollisena ja vihollisena ylipäänsäkin. Tämä oli aika vaikeasti ymmärrettävä asia, mutta tämä on kuitenkin tosiasia, sillä viime syksynä tämä tuli täysin julkiseksi. Saudit ilmoittivat, että mikäli Israel joutuu harkitsemaan ja tekemään iskun näihin Iranin ydinlaitoksia vastaan, jotka näette tuossa kartalla, he saavat käyttää heidän lentokenttiä tukikohtana, joka on jo sellainen askel eteenpäin, että sitä jos muutama vuosi sitten voitte kuvitella. No, Israelista lentomatkat näihin laitoksiin on noin 1500-1800 kilometriä. Välillä joutuu koneet vielä tankkaamaan ilmassa. Jos se selviävät sillä, että he pääsevät täältä Saudien kentiltä iskemään Iraniin, lentomatka supistuu 15 minuuttia, eikä tarvitse välitankkausta. Se on siis aivan strategisesti ratkaiseva isku. Tätä te ette kuulu mistään suomalaisista lehdistä. Mutta tämä on tosiasia. Siksi länsimaiden, etenkin Obaman, oli pakko saada aikaan jokin sopimus, vaikka kuinka huono sellainen, Iranin kanssa, jotta estäisi Israelin iskun sinne. Sillä Saudi-Arabia ei pelkää suinkaan Israelia, vaan he pelkäävät Irania, jossa on 80 miljoonaa shia-muslimia. Saudiissa asuu heitä 5 miljoonaa. Ja tämä 5 miljoonaa shia-islamilaista on täysin toisen, jopa kolmannen luokan kansalaisia Saudiissa. Ja Iran pitää heidän vapauttamistaan äärimmäisen tärkeänä. Ja samalla oman uskonnollisen hegemoniansa levittämistä sunnalaiseen Saudi-Arabiaan. Saudeja on vain 20 miljoonaa. Ja siihen 5 miljoonaa shia-muslimia päällä. Saudit ovat hyvin julkisesti ilmoittaneet, on käynyt jo vierailulla myös Israelissa. Ainoa tasapainottava tekijä Lähi-idässä on Israel. Se on tekijä, johon me voimme luottaa. Että tällainen ilmoitus 10 vuotta sitten olisi ollut täysin mahdotonta, kenenkään ei ajatella. Niin, muuttuu maailma, kun yhteinen vihollinen löytyy tuolta persialaisen takaa, niin myös sunnalainen Saudi-Arabia huomaa, että Israelista onkin hyötyä. Tämä profetia, minä kiihotan Egyptiä vastaan, se tullaan tuossa seuraavassa osiossa käsittelemään. Samoin nämä Israelin mannerkalustan uudet energialöydöt käsitellään niitäkin silloin, koska niissä on myöskin tällaista hyvin kauaskantoista profetaalista merkitystä. Ne ovat kuitenkin eräs sellainen strateginen vara, joka on tullut vasta aivan viime vuosina esiin ja jolle löytyy myös todellakin näköpiiriä monestakin jo vuosituhansia vanhasta profetista. Ne ovat tietyssä mielessä äärettömän jopa mullistavia tällä osalla. No, tuossa tuli tätä tekstiä, voitte vähän aikaa lueskella sitä siinä. No, todellakin Israelin talouden kannalta suorastaan merkittävät nämä uudet löydöt, jo ne mitkä ovat tähän asti löydetty. Viime vuonna, tai vuosi sitten keväällä, Israelin valtiovarainministeriön arvion mukaan seuraavan 25 vuoden aikana nämä pelkästään kaasukentät tuottavat Israelille 425 miljardia, siis 425 000 miljoonaa Yhdysvaltain dollaria puhdasta käteen.
Kaikki kuulut pois laskee. Se on siis, se on jotain aivan käsittämätöntä. Se on eräin, tuo heistä, tekee heistä energiaa omavaraisia ja energian viejiä. Ja tekee maasta kyllä tavattoman kiinnostavan sijoituskohteen. No nyt kun minä vastaan sinun alkuun, että kello käy. Olette jotakin väärin tuon kello. Tämä ensimmäisen aiheeni otsake oli nyt tämä äskeinen. No, leikki sen lisää, kun jos puolen tunnin kuluttua aloittaa toinen. Ja tämä rauhanneuvottelut hyvin lyhykäisesti. Siellä vaaditaan jotakin sellaisia asioita Israelilta, johon eivät ole milloinkaan missään olosuhteissa ikinä suostua. Muun muassa rajavalvonta Jordanian ja tulevan Palestina, he puhuvat siis nyt tulevasta Palestinan valtiosta, se täytyy jäädä yksinomaan heille. Siihen ei suostu Jordania eikä siihen suostu Israel. Mutta Obama on tullut siihen väliin ja sanoi, että me tulemme tähän väliin pitämään huolta, että rajalla ei tapahdu mitään. He haluavat kaikkien pakolaisten vapaata paluumuuttoa, eikä pelkästään Gazaan, eikä tulevalle länsirannalle perustettavan palestinaisvaltioon, vaan myös koko Israelin alueelle, joka on ajatuksenakin täysin mahdoton. Heitä on noin 4 miljoonaa näitä pakolaisia eri maissa, myös Israelin puolella ja Jordaniassa. Jos nämä kaikki annettaisiin, niin kuin palestinaiset vaativat, vapaus valita, mihin he haluavat tulla. He saavat tulla Israeliin, he saavat tulla Palestinan valtioon tai jäädä sinne, missä nytkin on. Minkä tahansa he valitsevatkin, heille taataan valtavat korvaukset siitä, mitä he ovat joutuneet menettämään vuosikymmenien pakolaisuuden aikana. Ja pakolaisuus, palestinainen pakolaisuus ei ole henkilökohtainen, vaan se on periytyvä ominaisuus. YK on julistanut palestinalaiset siis sukupolvesta toiseen tällaiseksi, pakolaisuus on siis periytyvä ominaisuus. Isältä pojalle, pojan pojalle, lapselle ja niin edelleen. Kuin kauas sitä ei tiedetä. Tätä he haluavat nyt sitten purkaa tätä pakettia ja tuoda Israelin puolelle niin paljon ne pakolaiset kuin mahdollista. Se olisi etninen katastrofi. Se on täysin mahdoton. He haluavat sotilaallisen riippumattomuuden, he haluavat tehdä sotilasliittoja, kenen kanssa haluavat, vaikka Iranin kanssa. Siellä olisi varmaan mielenkiintoista tuolla joku pikkuinen ydinpommi tuonne länsirannalle, jolla sitten voitaisiin uhkailla vaikka ketä. Tällaisia skenaarioita meitä on. Tämä ohjelma kohta käsitti 15 eri kohtaa, nyt ei ole valitettavasti aikaa sitä lukea, mutta sen pohjalta sitten Yhdysvallat esitti oman tällaisen frameworkinsa, eli kehyssuunnitelmansa, jossa kaikki nämä epäselvät kysymykset ratkaistiin Valkoisessa talossa, ja Obama ajaa sitten väkisin, vaikka väkisin Israelin hyväksymään ne sillä tavoin, kuin se sopii palestinalaisille. Tuossa luvattiin, että pitäisi olla tämmöinen pieni kyselytunti. Tunniksi kylläkään varmaan menee, mutta mä voisin nyt lopettaa tässä siksi aikaa, että saisi vähän hengitettyäkin tuossa välillä. Nyt jos teillä on noussut mieleen jotain kysymyksiä tämän pienen tiivistelmän aikana, mitä on teille tässä nyt esitellyt, nyt voitte sitten kysyä. Voisiko laulaa yhden laulun nuo köyri tässä välillä? Tässä välillä vai? Niin. Mutta en mä sitten enää tule tähän. No joo. Annetaan heidän nopeasti muutama kysymys. No. Joo. Mä kysyisin semmoista, että tuosta kaasukentistä, nimittäin eikö sillä ole tuo meidän iso naapuri, nimittäin jo hyvin mielellään tarjonnut mun tietää. Palataan seuraavassa osiossa juuri tähän. Tässä on ihan eturivin miehiä, nähän on ihan tietoisia aina kaikista asioista. Sulla siellä. Joo, mä olen takarivin mies, Raimo Lehtimäki on nimeni. Tuolta, mä hiukan häiritsee tämä jatkuva vastakkainasettelu. Esityksesi oli ansiokas sitä vielä. Mutta eikö meidän suurten rakkauden lähettiläiden pitäisi lopettaa tämmöinen vastakkainasettelu. Ja toisaalta tietysti, jos tämä on Jumalan suunnitelma, niin miksi me hikoilemme? Jeesus opetti, että rakastakaa, älkää vihatko, älkää sotiko. Miksi me jatkuvasti asetamme vastakkain Israelin
joka osaa myöskin tehdä pahaa, ja arabit. Aivan oikein erinomaisen hyvä kysymys. Mä sanoinkin tuossa alussa, että rauha sinne tulee, kun rauhan ruokkinnassa niin itse aikaan saa, ei aikaisemmin. Et se on ihan korre, niin kun tavallaan jos nyt syyllistät minua, että mä puhun tällaisen vastakkainasetteluun. Mä puhun asioista sillä tavoin, kun ne nähdään Lähi-idässä. Mä tunnen melko hyvin nuo asetelmat tuolla kummaltakin osapuolelta ja kerron vain asiat niiden oikealla nimillä. Se, että siellä on tämä silmä silmästä, hammas hampaasta kulttuuri, se on edelleen voimassa. Se ei sieltä mitkään lähde. Viha, sitä lietsotaan kummaltakin osapuolelta. Ei saa olla valtiona suinkaan mikään enkeliryhmittymä, joka on viaton kaikkeen. Kyllä he toimii, osa toimii myös väärin. Mutta he toimivat lähtökohtaisesti suojellen omia kansalaisiaan ja he tietävät heidän on viholliset itse asiassa koko maailma tällä hetkellä. Et miten me suhtaudumme, meillä on Raamattu, joka antaa meille ohjeistuksen, miten meidän pitäisi suhtautua näihin asioihin. Raamattuhan nimenomaan käskee meitä rakastamaan, ei vihaamaan. Aivan oikein, mutta tuolla alueella siellä on äärettömän vähän Jeesuksen uskovia. Messianisia juutalaisia on 15-20 000. 7 miljoonasta, ei se nyt oikein hirveä iso prosentti. Mutta meidän tehtävä, Jeesus antoi lähetyskäskyn. Antoi oikein lähetyskäskyn meille kristityille toimia tällä tavoin. Ja kyllähän siellä tehdään messiaanista juutalaistyötä, kyllä. Tehdään myös arabikristittyjen kanssa työtä ja siellä on 100 000 arabikristittyä. Mutta kuitenkin kysymys on marginaalisista ryhmistä. Ei se vasta silloin, kun kaikki alueen ihmiset olisivat Jeesus-uskovia. Silloin siellä on rauha. Ei aikaisemmin. En osaa maalata tähän sellaista kauniimpaa kuvaa kuin mitä realiteetit tuolla alueella on. Enkä mä edes haluakaan tehdä sitä. Mä joudun kertomaan asioista niillä oikealla nimillä. Mä olen evankelista sydämeltäni ja kuitenkin Jumala on pistänyt tämmöisen homman. Puhumaan näistä asioista, mutta mä sen tien kuitenkin tällä tavalla. No, mä en asetta kyseenalla sun esitys, se oli erittäin ansiokas ja perusti tosiasioihin hyvinkin varmasti, mutta jotta saataisiin jonkunnäköinen ratkaisu tähän, niin mun kysymys oikeastaan kuuluu siltä pohjalta, että onko meillä mitään vaihtoehtoja muuta kuin se, että odottaa Jumalan tuloa tai Jeesuksen tuloa? No, hyvä kysymys siellä. Kun me katsotaan kaikki nämä vielä toteutumattomat profeetiat, me huomataan, että siellä nekin on Jumalan säätämiä, ei siellä tapahdu mitään ilman että Jumala oli niitä säätänyt ja ilmoittanut etukäteen. Siellä ei kyllä kovin paljon rauhasta puhuta. Siellä on sotia, niin kuin Daniel sanoi, loppuun asti on oleva sotia hävityksineen. Eikä me voida sillä asialla mitään. Se on vasta se rauhan ruhtinaan paluu, joka tasapainottaa koko tuon väkivallan kierteen. Vasta se on se oikea tekijä, joka sitten myöskin aikaan saa rauhan tuolla alueella. Ihan hyvä kysymys kyllä. Mä olen sun kanssa samaa mieltä. Siellä oli kysymys. Joo, nyt mä olisin tai olen ymmärtänyt, että Abbas olisi niin kuin ottamassa tämmöisiä pakkia näistä omista vaatimuksistaan. Ja oli jo pitkään sitä mieltä, että Obama tässä niin kuin väkisin ajaa rauhan. Onko tämmöinen valerauha sinne kuitenkin olisi tulossa? Jos se on rauhan, se on valerauha juuri. Kyllä näin on. Koska Abbas vetoaa, mä eilen katselin tuota Jerusalemin uutisia. Ihmettelin, että mistä Rebekka Silvenoinen löytää tällaisia asioita, koska kukaan muu eikä mikään toinen lähde ole maininnut näistä Abbasin kääntymyksestä. Vielä on pari päivää sitten hänen lausuntosta, 3 päivää sitten se ilmoitti, että hän ei ikinä tule tunnustamaan juutalaisvaltiota, koska se on meidän uskontomme vastaista. Niin mistä ihmistä hän olisi yhtäkkiä sitten löytänyt tällaisen kääntymyksen, joka sellaisenaan ajaisi hänet paria luokkaan muslimien keskuudessa? Koska heille tämä on uskonnollinen kysymys. Tällaisia ne asiat on. No niin, pidetään pieni paussi. Kiitos.